ihan sama. Tää mun eka koukku. Ei pitäis olla. On. Easy koupi kolmannella. Easy, easy, easy. Easy! Get fucked! Sillä on dying light. Etsä aika hyvä tää vihreän vaittinen puskii. Tos spiritti. Spiritti. Juu. Mitä? Mä just sanoin, että tää puskii hyvä tää vihreä. Blee! Easy! Vittu sillä oli hedoni, fuck! Ei vittu, mitä? Huuu! Mikä toi oli? Mikä toi oli? Mulla on Andreen tehkää kenejä niin paljon kuin saatte vaan, että sain vaan pomattua niin. Mä tein toisen 360 sille, vittu mä oikeesti oon, vittu. Nyt se hukkas mun, ei vittu. Perkles Freddy ja idiootti. Mut Perkles Freddy on ihan sama. Mä sain silti injuriin sen, se on ihan fine mulle. Ja tää kusi. Näettekö se, kun mä teleportasin tää Hyvä. Vaan juoksi pois, mä otan sen. Laintasin se. Juoksi vähän sivuun. Joo, siltikin jatkaa. No niin, hyvä. Silti jatkaa. Mitä sä? Mihin sä? Mitä? Miksä sisä? Mitä? Hetkonen! Mitä? Mitä tosta tapahtuu? Mitä? Se vaan löi jostain ihan... Mitä?